moikka! Mä oon Siina eli Sinde ja niin kuin varmaan näette, mä oon tosi onnellinen ja tyytyväinen mun elämä. Mut vuosi sitten meininki oli aika erilainen. Tai itse asiassa pitää mennä 1,5 vuotta taaksepäin. Mä olin just kirjoittanut hyvillä arvosanoilla ylioppilaksi ja kuvittelin, että pelkästään hyvä olisi eessä. Ja siis tulevaisuuden suhteen mulla oli aika selkeät sävelet. Hakisin isämmeliksi oikikseen, mutta tosissani pannostaisin Taikin pääsykokeisiin. Ihan hyvä suunnitelma. Toteutus vaan vähän onks mä sanoo? No loppukesällä tilanne oli sit sellainen, että kaikilla mun kavereilla oli opiskelupaikka paitsi mulla. Syksyllä mä olin ihan down. Mut niinku usein elämässä, silloin kun hätä on suurimmillaan, niin onneksi apuukin löytyy. Aluksi mä olin ihan, että what? Mikä JAMKin avoin, mikä avoin yliopisto? Mut sit mä tajusin, että mä voisin saman tien aloittaa vaikka mitä opintoja. Se oli jotenkin niin innostava oivallus, että mä mitenkään pystynyt pitää sitä vaan omana tietona. Tää on ihan crazy. Mä voin opiskella vaikka psykologiaa, fysioterapiaa, liiketaloutta, logistiikkaa, terveystieteitä, yhteiskuntatieteitä, kasvatustieteitä, biotieteitä tai vaikka musiikkialaa. Siis näitä vaihtoehtoja on kymmenittäin eikä nää maksa paljon mitään. Ja siis näitä opintoja voi tehdä paikan päällä luennoilla ja ryhmätapaamisissa, tai sit mä voin tehdä nää kokonaan verkossa, sen kun vaan luen ja näpyttelen läppäri kotona tai jossain kahvilassa. Ja silti mä pystyn olemaan yhteyksissä muihin opiskelijoihin ja opettajiin. Ja sit täällä on jotain väyliä ja polkuja, joita pitkin mä voin päästä opiskelemaan ties kuin pitkälle vaan. Ihan mieletöntä! Mutsi näki sen mun videon ja sehän innostui kans. Mä olin silleen, että ok, tää on vapaamaa, aikuiset saa opiskella, mutta kunhan opiskellaan ihan eri aineita. Kevääseen mennessä mä olin tehnyt ihan sikana opintopisteitä ja tajunnut, mitä mä oikeasti haluan opiskella. Sanoin isälle suoraan, että se ei ole oikeustiede. Pääsykokeessakin noista talven aikana tahkotuista opinnoista oli apua, ja mikä parasta, mä olin tehnyt jo osan tutkinnostakin. Mut hei, kiva kun jaksoitte kuunnella, jos tykkäsitte, peukuttakaa, mun pitää mennä nyt, kaverit venaa. Moikka!